Tärkeää myös sanoa se, että uskonnollisilla yhdyskunnilla on itsellään suuri vastuu siitä, että miten omassa toiminnassa toimivat. Ja toisaalta meillä on uskonnon vapauslainsäädäntö, joka antaa meille jokaiselle oikeuden uskoa tai olla uskomatta ja kuulua johonkin uskontokuntaan tai lähteä sieltä pois. Ja se on oikeus meillä kaikilla ja sitä pitää kunnioittaa. Tässä aiemmin sanoitte, että virkamiehet perehtyvät nyt tämän viikon aikana tähän raporttiin, josta nämä tiedot viime viikon lopulla nousivat. Siellä kerrottiin, että Jehovan todistajien oikeuskomiteat jakavat rangaistuksia synnintekijöinä pidetyille. Onko teillä nyt kantaa siihen, onko tällainen toiminta laitonta vai laillista? No se on niin, että viime kädessä tuomioistuin Suomessa tekee päätöksen siitä, että onko toiminta laillista vai laitonta. Ministeriössä me emme voi sellaista päättää, eikä ministerikään pysty päättämään, mutta sen tietysti voi sanoa, että itse näen, että meillä on tilanne, joka on ongelmallinen ja sen takia tästä pitää keskustella. On erittäin tärkeää se, että kaikkien ihmisten perusoikeuksia kunnioitetaan aina.